No niin, vähän kalliokittelyä. Tää on kuitenkin turvallinen. Aika lailla. Ja tossa on hyvä käsiote. Tuolla on hyvä jalkaote. Näkyykö tuolla mitään hyvää? En tiedä. Tuolla on hyvä ote. Tosta noin. Joo, nyt on aika hyvä. Sitten tossa näyttäis olla oikeastaan aika samanlainen toi seuraava. Toi vaan pitää katsoa, ettei se vaan tosta surru. Tässä on lepopaikka. Sitten enää tuonne. Tää on tämmönen ehkä 5A. Toivotaan, että ei oo kyllä vaikee sinänsä, kun tänne saa hyvin tohon koloon, niin pidättyä semmosen turvaväliin siinä. Noin. Hyvä. Hienosti. Tuolla on hyvä jalkaote. Kiva ottamaan perillä.